Tervetuloa kierrokselle Kumpulaan. Videon tarkoitus on esitellä päättäjille kaupungin suunnitteluviraston hulluutta Kumpulassa. Eli tässä näkyy Kumpulan julkisivu kaupungista päin tullessa. Tässä taas tyypillinen helsinkiläinen puisto, ikään kuin, jota kukaan ei käytä selvistä syistä. Sen sijaan, että rakennettaisiin alueille, joissa luonnon monimuotoisuus on vähäistä, kaupungin suunnitteluvirasto aikoo rakentaa tänne, jossa on metsää. Helsingin viimeisiä viheralueita. Ja vaikka kyseessä on niin kuin kallioinen metsä, on alueella silti paljon esim. Lintulajeja ja myös nisäkäslajeja. Seuraavaksi haluaisin näyttää paikan, jota kutsun sorakentäksi. Eli tässä nyt näkyy alue, joka on aivan kiinni yliopistossa ja jolla ei ole luonnon monimuotoisuutta. Sen sijaan, että tänne rakennettaisiin, niin halutaan rakentaa edellä esiteltyyn paikkaan, jolloin opiskelija-asunnot toimisivat ikään kuin äänivallina Satokodit Oy:lle. Jukka Kumara yliopistokiinteistöiltä ja Anna-Maija Lukkari tilakeskuksesta ovat kanssani samaa mieltä, että tämä alue soveltuu paremmin asumiseen kuin Kustaa Vaasatien alue. Valitettavasti tämän alueen omistaa eri valtionyhtiö Senaatti Kiinteistöt. Mielestäni tämä ei kuitenkaan pitäisi olla este sille, että siirrettäisiin näitä opiskelija-asuntoja huomattavasti mukavampaan paikkaan. Tällä alueella opiskelijat voisivat jopa saada ikkunat etelään tai jopa parvekkeet. Tuolla Kustaa Vaasantien suunnitelmissa ei ole yhtään ikkunaa etelään. Todennäköisesti, koska he joutuisivat maksamaan äänieristuksestä. Kaupungin suunnitteluviraston arkkitehti Tuukka Linnas, joka hoitaa tätä Kumpulan kampuksen aluetta, on kertonut, että kaikki nämä metsät aiotaan tuhota. Ja pahamaineinen tie Pasilaan, joka kulkee suoraan Lemon luontoalueen läpi, aiotaan myös rakentaa hamassa tulevaisuudessa, vaikka lautakunta on sen jo kerran hylännyt. Pyydänkin siis kaikkien helsinkiläisten apua Helsingin luonnonsuojeluun. Ottakaa minuun jotenkin yhteyttä. Kiitos. Katsokaa myös muut kanavan videot ja tilatkaa kanava. Tarkoitukseni on suojella koko kaupungin luontoa ja myös kritisoida tiettyjä arkkitehtuurityylejä.